No niin, terve. Täällä on Jim Luuppari ja yksi eräs henkilö tässä minun vieressä pelailemassa Minecraftia. Herra Sipsituubi. Elikkä nyt me näytetään tätä meidän omaa tekoista villagea. Elikkä Sipsituubi voi vähän näyttää tätä. Esimerkiksi tässä on mun kaverin talo, Minun. jossa asuu joku Urpo kyläläinen. On tullut vaan. Urpo. Sitten täällä on Ja meidän kuten huomaatte, huone. kuten huomaatte, Mitä hemmettiä? Kuten huomaatte, hän kuoli. Tässä on Netherhuone. elikkä minä en ehtinyt nyt kuvata sitä, mutta näytäpä se vielä kerran. Aga, jos sopii. Ja näytä sitten sitä yläosaa siitä. Tisti. Ei kun sieltä ylhäältä. Ulkoota. Ai niin joo. Nämä me saatiin jostain. Miten niitä? Tää hornankalo me laitettiin ne. Joo, ja tässä on meidän uusin tekemä. Me ollaan laitettu näitä juttuja. Ja täällä on minun tekemä tämä kanapatsas. Ja sitten muuten, täällä on tärkeä huone. Täällä on ruokaa. Hei, miksi täällä on välitön vahinko? Itse olet laittanut se. Noin. Nyt se on tehty. No, mitä Tää täällä on? on käytetty kyllä kreatiiveja tän villagen tekoon. Pikkusen vaan. Joo. Laitettu noi kallot kreatiivella. Mutta sudet me ollaan itse löydetty. Susi on mun päällä. Ja puutkin me ollaan ihan itse hankittu. Mikä putki? Puut me ollaan itse hankittu myös. Ja goblet ja kaikki. Ai joo, ja mä unohdin koko... Turvatalo. Joo, turvahuone. Tai turvatalo. Mä otin noin pois huivuksi, kun me just ladettiin tässäkin, niin otapa noin vielä pois. Ok, pidä hetki. Elikkä tämmönen skini. Minun skinin nimi on... Zombiesmox. No en oikeastaan tiedä. No, tässä meillä... Missä? Mutta me varmaan aletaan Sipsituubikaa tässä lopettelemaan tää esittely. Me tehdään lisää. Elikkä tää on Jim Luuppari, Sipsituubi ja moikka!